Marisa Happo, 22 vuotta. Ja Marisa Happo on myöskin ravintolatyöntekijä, että niitä tänne on eksynytkin kisaa useampikin kappale. Marisalla on pituutta 69 senttimetriä ja painoa 54 kiloa. Ja numerolla 6 on Jenni Ritanoja, 22 vuotta, tämä meidän tummaverikkö täällä. Jenny opiskelee tradenomiksi ja tietokonekäsittelijäksi syksyllä nyt Heliassa Helsingissä. Ja pituutta on 71 senttimetriä, painoa 57 kiloa. Ja sitten numerolla 7 Susanna Karlstedt, 24 vuotta Helsingistä. No niin. Ja Susanna opiskelee kauppakorkeakoulussa kauppatieteiden maisteriksi ja pituutta neidillä on 73 senttiä ja painoa 56 kiloa. Ja viimeisimpänä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, Malena Pallovirta, 25 vuotta Helsingistä, eli 172 senttimetriä pituutta ja 52 kiloa painoa. Finlandin toinen perintöprinsessa on tyttö numero 5, Marisa Happo. Woo! Ja ensimmäinen perintöprinsessa kilpaili numerolla 3, Pauliina Tourunen. Ja Miss Bikini Finland 2002 kilpaili numerolla 4, Elina Hurve. Elina Hurve, voitit juuri äsken Miss Bikini 2002 tittelin itsellesi ja matka käy kohti Miss Earth-kilpailua. Filippiineillä käytävässä Miss Earth-kilpailussa, kuten nimikin jo kertoo, niin aika tärkeänä seikkana on tällaiset, niin kuin, mitkä voisi sanoa, vihreät arvot ja ympäristöystävyys ja muuta. Onko nämä sulle läheisiä asioita? On. Luonto on mulle tosi tärkeä, ennen kaikkea rakastan Suomen luontoa. Se on tosi upea ja on, että kyllä ne on niinku tärkeitä, joo. Ja uskon, että suomalaisella tytöllä suomalaisen luonnon myötä on jotain vietävää ja jotain voitettavaa siellä? Toivon mukaan joo, ja vietävää on ainakin ihan varmaa.